Mä seis! Ja kaikki vielä loppu. Sitten mennä. Vasen jarru. Vasen jarru. Ja kaikki vielä loppu. Hyvä ja seis vaan. Mä oon kuullut, että oikealla puolella tosi kuivaa, niin ei oo enää. Onko vieläkin? Jaa, no otetaan uusiksi vielä kerran. Ja kaikki meloo. Ja oikee jarru. Ja kaikki meloo. Hyvä, pitäkää kiinni. Tuliko sinne vettä yhtä?